kokee. Tänään mä ajattelin tehdä tämmöisen videon, missä mä esittelen mun Clash of Clans -kylää. Mä aloitan vaikka täältä, että täällä on mun Archer Towerit ja täällä on ilmapommi ja tässä on sitten 3 pommia. Ja niin, sitten täällä on sitten osa näistä mun jutuista. Sitten täällä on Tower Hall. Sitten tässä tulee maa- ja ilmapuolustus, siis suurin osa niistä, koska Mortar ja Air Defense ovat tärkeitä asioita. Tässä vaan tämmöinen, kun täällä päälle astuu, niin lentää taivaalle ja kuolee. Ja tässä on pommi taas ja täällä on kanuuna. Ja täällä on sitten 2 kanuunaa. Sitten täällä on taas tommonen. Täällä on sitten nämä myös ilmapommi ja Wizard Toweri. Mennään vaikka hyökkäyksen, koska se on täynnä. Meikähän etsii sopivan paikan. Eli joo. Mä aloitin tää hyökkäyksiä. Mä unohdin, että mä kuvaan samalla. Tämä ei mennyt ihan putkeen. Mutta noin, vielä 1 pommi. Noin. Ja me ollaan periaatteessa voitettu tämä, koska täällä ei ole mitään, millä se puolustaa enää tätä. Siis näitä ilmajoukkoja. Nyt. Ja ei oo kyllä enää semmosia mitä. No niin! Teultaan pistää vähän. Archer! Ja sitten vaan odotellaan, että ne tuhoo paikat. Tää? Ai, sitten sillä mukaan. Siinä tässä on. No. Mulla ei ole väliä, että tuhouttako ton touhallin, missä tämäkin pudottelee pommia, tämä kaveri täällä, niin minulla ei ole väliä hajottaako ne sitä, koska minä haluan vain eliksiiriä ja sitä kultaa. No noin. Näen tuulaita kaikkia. Niitä ei tarvitse. Mä loin äsken clania. Jos haluatte pelata, niin mä oon täällä clanissa, jonka nimi on Koulujonnet. Täällä on mun lisäksi 1 mun kaveri, koulukaveri. Mut joo. Sitten tommonen vaikka tonne. Elikkä täällä mä vähän esittelen tätä paikkaa. Täällä laboratoriossa niin pystyy niinku vahventamaan näitä niinku että no mä en osaa selittää sitä, mutta niinku että esimerkiksi mulla on balluni level 2 ja toi Archeri. Mä haluaisin tähän kyllä. Ja aina kun kerää tarpeeksi paljon tähtiä, niin tulee semmoinen bonus. Tänne tulee jotain 60 000 goldia ja eliksiiriä tänne. Sitten painat tästä collect. Sitten se lukee, oletko varma, ja sitten vaan collect siitä, mitä siellä lukeekaan, niin siitä, niin sitten saat ne juttu tänne.
Niin. Katsokaa vaikka tässä näette tämän tästä balloonista, kun esimerkiksi mulla on niin kakkoslevun se mä päivin sen jonkin aikaa sitten. Sitten vielä vaikka 2 sarjaa. Nekin on kakkoslevut. Voisin vaikka vitti tuhulat. Tommoseen se on aika turhaa näissä. Ja sitten seuraavaksi vaikka tähän mä nyt. Tässä mun on aika hyvä, tänne aika vaikea tulla sisälle. Joo. Täällä sitten näkee ne attakit ja defenset, että tää tyyppi hyökkäsi tällaiseen ja hävisi. Mä voin näyttää sen teille tässä. Pisti jo kianti. Toi oli huono idea pistää noi muurinmurtajat tästä myöhemmin. Koska kianti tehtiin jo mennä eri suuntiin. Siis eri suuntaan, niin ne ei mene tonne. Se oli niinku periaatteessa osittain turha. Tosin toi oli hyvä veto, kun noi muurinmurtajat niinku nämä pommit laukasi. Ei saanut paljon mitään tuhoa aikaa. Mä vaikka, jos pystyisin vaikka itse hyökkäämään tänne, niin olisi mukava. Nyt se kuolee. Noin. Mä näet katon teille kerran. Toi on just niitä se on. Noniin, siitähän se olikin jo. Mutta niin mitä mun nyt pitikään tehdä? Siis mitä mun nyt piti tehdä, mä en muista enää. Piti piti hyökätä sinne. Joo. No ei sitten. Joo. Mut joo, tämmönen peli on Clash of Clans. Ja muistakaa, mun kläänin nimi on Koulujonnet. Minut tunnistaa tästä hyvä kyllä tyypistä ja niin. Jos haluatte, niin ladatkaa vaan ja tulkaa tänne mun klääni. Modo!